Ei, sehän oli ennen niin täällä päin niin tapana, että kun oli häät tulossa tai jotkut kansanjuhlat, niin sitähän morsianta pantiin viikko lakanoihin ennen kuin annettiin suluhansa edes nähdä sitä. Niin. Minähän olen monen monta häävalssia jumalisten vetänyt tällä harppuuniikalla ja kyllä siinä on kyllä tullut monta morsiante koittoa siinä sivussa ja eihän siinä mitään sen kun se meni jotenkin näin kun muistelen ennen vanhaa se oli täällä kun se tässä välissä piti huutaa, että nostakaa morsiamelta helmoja. Meidän äijät nostisti, katsottiin, oliko siellä pikkuhousuja, osiakaan pikkuhousuja, ja joku rätti siellä haaraan välissä, niin oli, mutta se valsissa kun taas mentiin ja nostakaa helmoja, noin. Siitä tiesi, että jos sillä ei morsiamella ollut mitään rättiä siellä haaraan välissä, niin siellä oli käyty. Niin kuin pitikin, että kaikki kylämiehet sai käydä, että, niin kuin, että kun oli vanhoja poikia paljon kerran elämässään, niin kuin, ja yksi saa nauttia helvetti joka ilta ja yö ja aamu ja päivällä kesken heinätöjä, niin se oli niin kuin kohtuudella oli niin kuin näin ja homot sitten tietenkin sai suluhasta vetästä siellä navetan takana sen verran persiisi, että suluhanakin sai tietää, että miltä se tuntuu sekin värkki, niin että taas mentiin ja no äitithän itki onnesta siellä, kun ne leipo samalla sitä pullaa. Siinä siakka oli tapana, että hääpullat leivottiin siinä samalla, kun oli häät itse asiassa. Varmaan saa tuoretta pullaa, niin kuin tuoretta morsiantahin. Ja kun taas vantiin tanssiksi siinä, että sattu silleen käymään, että tuli niinku ihan niinku kauempahin vieraita siihen, jotka ei niinku tiedä, että mistä on kysymys. Ja sitten kun se hajulle pääsi, niin mehän juotettiin ne ensin 1000 känniin, että ei niillä niinku toimi. Ja sitten niillä meni niin kiinnostus koko morsian, kun se kiinnostus siirtyi sinne pullon suhun. Ja tällä lailla niin piettiin niinku vieraat suvut erossa meidän suvusta ja yksi kylä säilyi aina yhtenäisenä, jos tietenkin kaikki oli kylässä sopua keskenään, mutta mitä silloin väliä, olipahan ainakin yhtenäistä rotoa. Sekaisinhan oli kaikki, kun se sukurotsasta oli niin mahdoton ja niin valehtelematta, niin saattoi olla tuhansia niin kuin pari saavujen sätteiltäkin ihmisiä, jotka oli sukua keskenään aivan täys umpitolloja ja muistuttivat hyvin paljon näitä suomalaisia mökkiläisiä, mutta ei. Sitten jos tuli näitä, niin kuin näin mä sanoin äsken, että tuli näitä vieraita vähän kauempaa, niin niille piti soittaa ylempää, niin kuin normaalisti me näin. Ja näille piti soittaa, että varsinkin jos oli ruotsinkielisiä, niin kuin Men här huskar mördes gömmer, det huskar valsen som gör i studi. Där är i just. Ja, mutta me osia me harvoin niitä kävi, mutta kyllähän se joskus aina silleen.
Sitä autajasta jälkeen valehtelematta oli niin, että kun tuli tappelu, niin tuli aivan mautonta. Ja tähän veti, piti soittaa sitten vähän vauhikkaampaa, semmoista polokkata, että... Oli niin, ja sitten alkoi se jumalaton tappelu ja nehän pisti toisiaan turpaa ihan hirveästi ja valehtelematta, niin siinä syntyi sitten kuolleita. He tuli siinä jokunen kappale, siinä meni niitä veljiä, mutta kun oli kaikki sukua kesken, aivan sama sukuhan säilyi, kun sitä oli rutsattu jo niin pitkään täällä saaressa, että paskankaan veljiä. Kaikki käyttäytyi samalla lailla, vähän niin kuin suomalaiset mökkiläiset. No kumminkin niin tuota... Sitten soitettiin hautajaismusiikkia lopussa, että se piti meikäläisen soittaa ja sehän piti panna lakki ihan toisinpäin, että kuulostaa niin kuin semmoista juhlavammalta. Että... Siihenpä ne sitten sitä häät menikin ja siinä ei sitten sen kummemmin. Morsiumille jäi kukkaset kouraan ja ei muuta kuin lapsen tekkoja. Isästä nyt ei tiedä kukaan oli kenenkin lapsi, mutta hyi saatana kun pisteli. Mutta kummin niin ihan muistotkään, eihän täällä enää asu keittiä. Kaikki on lähtenyt ja mennyt Nokialle ja Microsoftille erotettavaksi. Täällä yksin näiden pelimanni vaan saaressa niin muistelee. Valehtelematta anteeksi kauheasti, mutta kyllä ne muistot joskus ihan köynelleen saattaa silmään niittua, mutta kun ei sieltäkään tule vettä enää.